Jep, tässä voisi sitten seuraavaksi testailla tällaisen tuotteen, eli Mind Spa, rentouttava juoma. En sitten tiedä, miten rentouttaako tämä juoma oikein kummemmin. Mind Spahan suomennettuna tarkoittaa mielenkylpylää. Mutta siinä vieressä lukee tosiaan mielenrauhaa ja se olisi sitten taas englanniksi Mind Peace. Mut joo, lähdetään haistelemaan ja sit maistelemaan. Vähän tämmönen joku niinku hedelmäinen tuoksu tuli meikäläisen nenään. Joo, sit maistellaan. Onpa laimeeta. Vähän niinku tämän juomaan olisi jotain hedelmämehun tapaista lantrattu. Ei oikein mitään hyvää juomaa ole, mun mielestä. Eikä tää kyllä sen kummemmin ainakaan vielä tällä hetkellä meikäläistä rentouttanut. Et kyllä tää nyt 1/5 ainakin arvosanaksi saa, et ei oo hyvää mun mielestä siis. Joo. Sillä on nyt vähän pilvistä nyt ollut tänään. Joo, 1/5 tälle juomalle. Näihin tunnelmiin ja kuviin täältä syksyisestä Mikkelistä.